Onnen tupa, kertonut Martti Haavio, kuvittanut Maija Kaarina Nenonen, lukija Heta Kinnunen. Elipä kuinkaan kartanon sikolätissä sikasippura häntä, ja hän oli sangen lihava. Niin kuningas sanoi rengillensä, kuulepas renkipoika Aara Ahvenus, mene ja ota kiinni sikasippura häntä ja paista hänet kuninkaan pöytään herkkuruoksi. Selvä on, herra kuningas, sanoi renkipoika Aaro Ahvenus. Ja sitten hän otti pyssyn ja puukon ja kuumaa vettä ja meni ottamaan sikasippura häntää kiinni. Heipäs minua niin vain kiinni oteta, sanoi sikasippura häntä. Ja sitten hän lähti sikolätistä metsään ja juoksi onnenmaan hakaan asti. Hoho, sanoi hän siellä. Kylläpä tuli kuuma. Olettekos lapset kuulleet mokomaa asiaa? Onnenmaan haassa on tammia ja pähkinäpuita ja omenapuita ja suuri suunnaton likainen lammikko, jossa kasvaa vehkaa. Ja lammikossa on pikkuinen saari, jonka nimi on Onnen saari. Sinne saarelle ui nyt sikasippura häntä, ja hän alkoi rakentaa yksinurkkaista onnen tupaa Onnen saarelle. Hakkaa, hakkaa hirsiä, nikertää, nakertaa. Tulee pässi päkäpää katsomaan ja sanoo, bää, bää, peliseni, veikkaseni, mitäpä täällä nikertelet, nakertelet? Onnen tupaa rakentelen asunnoksi itselleni, sanoo sikasippura häntä. Eihän yksinurkkaisesta tuvasta tule mitään, sanoo pässi päkäpää. Ota minut toveriksi itsellesi. Tehdään kaksinurkkainen tupa, kun meitä on kaksi miestä. No, tule pois, sanoo sikasippura häntä. Ja sitten he alkavat rakentaa kaksinurkkaista onnentupaa Onnen saarelle. Hakkaavat, hakkaavat hirsiä, nikertelevät, nakertelevat. Tulee jänis Vemmelsääri katsomaan, sanoo, veliseni, veikkoseni, mitäpä täällä nikertelette ja nakertelette? Onnen tupa rakennamme asunnoksi itsellemme, sanovat sikasippura häntä ja pässi päkäpää. Eihän kaksinurkkaisesta tuvasta tule mitään, sanoi jänis Vemmelsääri. Ottakaa minut toveriksenne. Tehdään kolminurkainen tupa, kun meitä on kolme miestä. Tule pois, sanoi sikasippura häntä. Ja sitten he alkavat rakentaa kolminurkkaista tupaa Onnen saarelle. Hakkaavat, hakkaavat hirsiä, nikertelevät, nakertelevat. Tulee kissa Kirnauskis katsomaan ja sanoo, miau, veliseni, veikkoseni, mitäpä täällä nikertelette, nakertelette? Onnen tupa rakentelemme asunnoksi itsellemme, sanovat sikasippura häntä ja pässi päkäpää ja jänis Vemmelsääri. Eihän kolminurkkaisesta tuvasta tule mitään, sanoo kissa Kirnauskis. Ottakaa minut toveriksenne, tehdään nelinurkkainen tupa, kun meitä on neljä miestä. Tule pois, sanoi sikasippura häntä, ja sitten he alkavat rakentaa nelinurkkaista onnentupaa Onnen saarelle. Hakkaavat, hakkaavat, nikertelevät ja nakertelevat. Tulee kukko Kultakannus katsomaan ja sanoo, koot, väriseni, veikkoseni, sikaseni, kaunoiseni, mitä nikertelet ja nakertelet? Onnentupaa, sanoi sikasippura häntä. Hyvääpä tulen elinurkkaisesta onnen tuvasta, mutta ota minut toveriksi, niin teen uunit ja ikkunat ja pöydät ja tuolit tupasi. Tule pois, sanoi sikasippura häntä, ja sitten kukko Kultakannus tekee valkoisen uunin ja lasiset ikkunat
ja honkaisen pöydän ja punaiset tuolit. Ja sitten onkin onnen tupa valmis. Asettuvat asumaan onnen tupaan. Kukko kultakannus lentää lekahutti uunin päälle. Kissa kirnauskis kiipesi uuniin. Pässi päkäpää meni peränurkkaan. Jänis vemmösääri sängyn taakse, mutta sika sippura häntä valitsi oven suu sängyn. Ja sitten he kaikki nukkuivat onnen tuvassa ja kaikilla oli lämmin ja hyvä. Murr, murr, mutta arvaattekos lapset, mikä siellä oven takana murisee? Siellä on susi hukkanen viiden poikansa kanssa ja ne ovat kovin nälkäisiä. Susi hukkanen aukaisi onnentuvan oven, mutta silloin sikasippura häntä iski sitä kärsällänsä vatsaan. Pässi päkäpää puski sarvillansa otsaan, kissa kirnauskis kynsi sen silmät aivan sokeiksi, jänis vemmelsääri juoksenteli edes takaisin nurkasta nurkkaan ja kukko kultakannus laulaa helähytti uunilta, kukko kiekaa! Kylläpä suden tuli hätä. Ja se juoksi niin kauas kuin pääsi ja kaikki penikät perässä. Sudenpoikaset kyselivät susi hukkaselta. Saitko ruokaa? Enpä saanut, en, sanoi susi hukkanen. Siellä seppä oli takomassa ja se pihdellään halkaisi vatsani. Siellä Yrjö suutari oli kenkkiä tekemässä ja se iski lesti kimpulla otsaani. Siellä kraatari oli uunin päällä ja se pisti neuloillaan silmiin. Siellä sotamies pinkkahousu etsi kirvestä penkin alta ja aikoi pääni katkaista. Ja siellä tuomari teinin poika huuteli patsaan päässä. Katkaiskaa pää! Katkaiskaa pää! Ja minä karkasin pakoon, etteivät saaneet tapetuksi. Oi, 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 oi. Niin se susi sanoi, ja sitten se lähti kauas pois. Mutta onnantuvassa sika sippura häntä, pässi päkäpää, jänis vemmelsääri, kissa kirnauskis ja kukko kultakannus viettivät iloisia päiviä onnen auringon paisteessa ja iloisesti leikkien ja laulaen. Eikä sinne koskaan tullut susi hukkanen vieraksi, koska se pelkäsi niin kovin heitä.